Hyvää iltapäivää te etäyhteyksien päässä olevat kuulijat. Mä oon Tiina Paalainen Kirkkonummen kunnasta ja toimin siellä osastonhoitajana kotona selviytymistä tukevissa palveluissa. Ja mun yhtenä tehtäväni on tämä RAI-pääkäyttäjä, jos meillä Kirkkonummella. Ja se, että mä oon saanut päästä tänne puhumaan, niin on askeleet arvioinnista asiakkaan hoito- ja palvelusuunnitelmaan. Itse olen päässyt osalliseksi myös tähän THL:n erityisasiantuntijakoulutukseen, joka sitten kannustaa meitä siellä Kirkkonummella enemmän niin kuin paneutumaan RAI-asioihin ja niin henkilöstölle kuin sitten esimiehille ja sitten myös sitten tässä koko johtamisessa. Tämä aihe siitä, että mitä onnistumisia, hyviä käytänteitä ja käytännön haasteita me koemme siellä, tämä RAI-arvioinnin tekeminen, tämä arviointiprosessi, niin tässä mä niin kuin katson tätä THL:ää, ihailen Rauha Heikkilän 2017 tekemää RAI-prosessikuvausta, joka on hyvin yksinkertainen, mutta äärimmäisen selkeä, jossa käydään läpi hyvin tätä alkukartoitusta, tiedonkeruuta. Tänäänkin jo tässä tuli esille edellisessä puheenvuorossa, että haastatellaan, ollaan läsnä asiakkaan kanssa, kartoitetaan sitä tiedonkeruuta ennen kaikkea ja arvioidaan. Ja sitten tiedostoon viedään ja haetaan niitä tuloksia ja yhdessä sitten mietitään sitä, että mikä se hoitosuunnitelmaan menevä asiakirja on ja sitä kautta toteutetaan ja seurantaa tehdään. Eli tämä arviointiprosessi on äärimmäisen hyvä ja selkeä. Ja tiedon hyödyntäminen on myös yksi tämmöinen seikka, jota me siellä ollaan mietitty, että millä lailla sitä tietoa sitten jalkautetaan siihen asiakkaan hoitosuunnitelmaan ja arkeen, ja sitten myös sitä, että miten esimiehet voivat käyttää tätä. Se, että onko hoitajan työ tai esimiehen työ helpottunut, kun tehdään näin, niin siihen on arvailut vai koettu, että pitää tehdä näin, kun on pyydetty. Meillä Kirkkonummella on yksiköitä, jotka on 2016-2017 saanut olla osallisena RAI-koulutuksissa ihan alkuvaiheessa. Olemme siis tuore kunta niin kuin toimijana, eli kaksi viimeistä vuotta voisin sanoa, että on ollut tämmöisiä niin kuin luotettavuuden näkökulmalta hyviä vuosia. Ja tämä korona, joka nyt tänä keväänä aiheutti meille niin paljon sitten muuta tuskaa, niin ainakin tämän RAI-koulun ja RAI-oppimisen kautta olemme Teamsia käyttäneet koko tässä, mitä nähdään tässä yksiköissä, niin meillä näitä instrumentteja, mitä käytetään, kotihoidossa käytetään kattavasti HC-tä, kotiutustiimi, PTA:t, palvelutarpeen arvioijat ja omaishoito käyttää screenereitä, ja ympärivuorokautisissa sitten on ollut käytössä sekä HC-tä että LTC-tä, ja hoivakodin osalta sitten kaikissa muissa on LTC, kun Kuntolassa on tämmöinen intervalli lyhytaikaisosasto, niin siellä käytämme screeneriä. Meidän palvelutiekartta koostuu siitä, että olemme työnjaossa hakeneet tätä roolia ja vastuujakoa, että miten se sälyttäytyy sitten eri ihmisille. Ja meillä sitten on tämä niin sanottu ikäihmisten hyvinvointipalveluiden RAI-projektiryhmä, johtoryhmä, joka on hyvin pieni, joka sitten linjaa erilaisia niin kuin asioita, mitä sitten otetaan esille siellä yksiköissä, mutta meillä on vastuujako myös niin, että meillä on esimiehellä oma roolinsa, mutta sitten meillä on nämä RAI-vastaavat niissä jokaisessa yksikössä, joihin ne on nimetty, jotka ovat äärimmäisen niin kuin tärkeitä siinä jalkauttamisessa ja sitten yhteistyössä sen henkilöstön kanssa, kessä yksiköissä he toimivat. Ja samaten se vastuujako, kun on hoitajat, jotka on ihan lähellä sitä asiakaspintaa, niin heidän niin kuin se semmoinen työnjako siinä, että ovat osallisena tekemässä raita asiakkaan kanssa, niin se osaamisen varmistaminenhan lähtee hyvin vahvasti siitä, että perehdytetään, on jatkuvaa koulutusta. Tälläkin hetkellä meillä on mennyt koko tämän koronakevään aikana niin sanottu peruskoulutus. Sitten olemme lisänneet sinne erityisesti tämmöistä, että lähdetään viemään tätä kuntouttavan ja voimavarojen osiota erikseen ja sitten myös tätä raportointia ja tilastointia erikseen koulutuksena henkilökunnalle ja esimiehille. Ja nämä lupakäytänteet, että millä lailla sitä osaamista siellä varmistetaan niin, että se arviointi tehdään asiakkaalle niin, että se ihan hyödyntää häntä, niin meilläkin on siinä, että henkilöstö käy sitä yhdessä RAI-vastaavien kanssa tai oman henkilöstön kanssa, ja sitä kautta sitten yhdessä lähtevät tekemään, jotta nämä RAI-arviointien mittaroinnin tulkinnat ja tulokset
kapseista nousevat herätteet, voimavarat, mahdollisesti riskit nousee edelle esille ja ne tunnistetaan. Se, että näiden kuntoutus- ja voimavarojen näkökulmasta joudutaan hyvin paljon painemaan nyt sitä, että ymmärretään sitä asiasisältöä, jotta se tuottaa asiakkaalle sitä hyvää tietoa niin, että se nousee sieltä esille, että mitä ne asiakkaat ihan oikeasti siellä kuntoutuksen näkökulmalta tarkoittaa. Maplea me ollaan käytetty jonkun verran jo, koska tuli lautakuntaan kriteerit kotihoidossa niin, että Maplen kautta seurataan esimerkiksi niitä ykköskategorioita olisi vähemmän. Ja sitäkin ollaan alettu jo seuraamaan ja hyvin niin kuin noudattamaan. Arviointien ajantasaisuus on yksi tämmöinen iso asia, jota ollaan harjoiteltu ja opeteltu. Ja itse asiassa olin todella niin kuin ylpeä tästä syyskuun viimeisestä viennistä, että meillä oli yksi yksikkö, joka ihan täydellisesti hoiti sen, että kiitoksia heille. Nämä lukitukset ovat myös semmoisia, että löydetään ne lukitukset ja tiedetään, milloin ne tehdään, jotta saadaan sitä dataa. Ja sitten tämä hoitosuunnitelman laadinta. Meillä on myös yksiköitä, joissa on osattu lähteä tekemään jo ihan mukavasti niitä RAI-tulosten viemisiä eteenpäin, ja se näkyy myös siellä. Ja tämä on semmoinen jumppa, mitä me tehdään. Ja halusin nostaa tämän tietojohtamisen, mitä tässä niin kuin tulevaisuudessa visioidaan, on se, että meidän täytyisi yksiköissä oppia myös hoitajien ja meidän esimiesten ja johtoryhmän kaikki tätä tiedolla johtamista niin, että se nousee sieltä vahvemmaksi, ja sen halusin tähän nyt nostaa esille. Esimies johtaa yksikköä, ja se RAIN perusideologian niin kuin ymmärrys ja osaaminen on siis lähtökohta, että kykenee niin kuin havainnoimaan niitä erilaisia niin kuin osa-alueita sieltä, ja sitä vahvistetaan koulutusten kautta, benchmarkkaamalla, keskustelemalla, niin yksikössä, yhteisössä kuin yhdessä, ja esimieshän on tämä, joka luo ja innostaa sitten sitä tiimiä ja sitä ilmapiiriä luo sinne, jotta me pystytään niin kuin pysymään niin, että me pystytään keskustelemaan tästä samasta ilmiöstä. Ymmärretään niiden raporttien sisällöt ja tulkinnat, tiedetään, mitä tarkoittaa meidän yksikössä se kuntoutusvoimavara, mikä on meidän asiakkaiden rakenneluokka siellä. Ja se, että nyt on ollut tosi hienoa päästä tänne THL:n asiantuntijakoulutukseen, jossa haetaan tätä vertailutiedon niin kuin oppimista ja sen tuomista sinne esimiehelle ja yksikköön keskustellen ja havainnoiden, on minusta ollut se, oikeastaan se helmi tässä. Ja heillekin tässä sitten esille tämä tiedon johtaminen nostan esille. Näitä onnistumisia ja hyviä käytänteitä teemme niitä jo järjestelmällisemmin ja suunnitellummin. Ja se ymmärrys siitä, että se on siis lisääntynyt ja suhdautua positiivisesti, on iloinen asia. Et jos me arvioidaan asiakkaan toimintakykyä kotona, meillä on mahdollisuus käyttää siellä näitä iPadeja, jolloin ei tarvitse välttämättä näppäillä, mutta just tätä haastattelua, keskustelua, vuorovaikutusta, niin asiakkaan omatoimisuuden taso alkaa näkyä siellä jo vähän ja on parantunut. Tämä, mitä otan nyt esille vahvasti, on tämä osallisuus ja tavoitteiden asettelu. Tämä on vahvasti semmoinen ajoittain haaste. On kohderyhmä, joka voi olla hyvinkin sairas, ja heillä on myös semmoisia sairauksia, joita on vaikea saada esille sitä tavoitteen nousua tai sitten tätä osallisuutta tähän arviointiin. Ja tätä me ollaan nyt siinä mielessä nostettu esille myös esimiesten kaartissakin sitä, että tätä osallisuutta tähän arviointiin täytyisi vahvistaa ja myös hakea keinoja, millä me pystytään siihen paneutumaan. Tämä RAIN-kieli ja hoitosuunnitelmien kieli, niin tässä on tämmöinen pieni silta, ja sitä mä aion tänään vähän avata tässä, että miten me päästäisiin tämän sillan niin kuin sisälle niin, että se yhtyy. Esimiesten rooli on tosiaan tärkeä tässä. Vielä tästä kiteytetysti näin havainnoiden tämä osaaminen, tuossa vasemmalla näkyy se koulutus, perehtyys, lupakäytänteet, et cetera. Se, että se onnistuminen tulee siitä, että meillä on sovitut toimintavat, meillä on käytään läpi tätä systemaattisesti, me vakioidaan näitä toimimalleja, niin tämä on niin kuin osaamisen pohja. Se, että RAIN tekemisessä halutaan sitten sitä, että tunnetaan asiakas ja yhdessä tehdään, jotta sieltä tulee niitä luotettavia arviointeja, me osataan lukita niitä, osataan seurata, milloin tulee tämä seuraava arviointi. Sitten seuraavaksi lähden tähän haasteisiin. On tämä, että nämä tunnusluvut, erilaiset arviointien tekemiset, niin näiden tulkinta, samaten herätteisiin nouseminen, että mitä se tarkoittaa, että miten puuttuu, miksi puuttuu ja miten puuttua, on oleellisen tärkeää, että me löydetään se muutos.
Rain hyöty siitä, että se Rain kieli ja hoitosuunnitelman kieli, tässä on muutama esimerkki. Otan esimerkiksi tämän päätöksentekokyvyn tässä, että jos siinä on tämmöinen asiakas, jolla on vaikeuksia löytää paikkaansa, ei löydä eksyy, on levoton yöllä ja hän esimerkiksi CPS:ssä on saanut tämmöisen mittaroinnin kuin 3, niin mitä me tehdään hänelle, että se tavoite olisi semmoinen, että hän ei todellakaan eksy siellä, olisi selkeä vuorokausirytmi, niin me haetaan sitä keinoa. Eli rainkieli ja hoitokieli täytyy yhdistyä niin, että me löydetään se selkeä toimintamalli. Haasteita se, että se vaatii aikaa ja tietoa, osaamista, yhdessä tekemistä, monialaista. Me haetaan sitä yhtenäisyyttä niin, että on SAS-työryhmällekin omat aina RAI-tulos, joka on tuore, siihen me ollaan jo vakioitu. Samaten tämä, että me käytetään aikaa siihen, että miten niitä indikaattoreita lähdetään laatuindikaattoreita sopimaan. Se on meidän tämän syksyn niin kuin agenda yhtenäiset PKS-toimijoiden kanssa, jota tämä pääkaupunkiseudulla toimitaan. Ja miten se esimies sitten hyödyntää RAI-johtamisesta sitä, että tarvitaan mittareita, niiden tulkintoa oikein, tarvitaan ihan oikeasti oikeita niitä ilmiöitä, laatuindikaattoreista sopimiset, RUK, luokitukset. Meillä on paljon tässä harjoiteltavaa, mutta meillä on paljon opittavaa ja me ollaan paljon hyvällä tiellä. Se, että me haetaan sitten yhteistä sitä konsensusta, tuetaan henkilöstöä, varmistetaan sitä erilaista niin kuin osaamista niin, että me kyetään tekemään hyviä arviointeja. Ja lopputuloksenahan on tämä, että me haetaan sille asiakkaalle sitä hyvää, että hän pärjää siellä kotona tai siinä hoivassa, missä hän sitten asuu ja elää, niin parhaan mahdollisen niin kuin hoivan näkemystä, sen palvelun, mitä tuotetaan. Kiitos Kirkkonummelta. Kiitos Tiina. Jäviä siihen. Täällä on tullut täältä viestin kautta sulle vähän kommentteja, että ensinnäkin on tämä palvelutiekartta kuvaa hyvin askeleet, joiden mukaan tulee toimia. Tähän kun lisää vielä asiakkaan, niin se olisi täydellinen. Niin, asiakashan on se siinä palvelukartassa, mutta hyvä pointti, kyllä. Niin, ja sitten justiin tämä, että kun nämä on näitä RAI-mittareita, niin näiden tulosten keskustelu ja pohtiminen se asiakkaan kanssa. Joo, se on yksi semmoinen iso asia, jota me osallisuus ja tavoitteellisuus ja nimenomaan näissä peruskoulutuksissa, joita nyt tällä hetkellä mennään läpi, niin siinä me keskustellaan sitten ihan tiimeittäin. Meillä on ihan yksilöity ne kuhunkin yksikköön omat yksilölliset koulutukset, joissa käydään läpi ja nimenomaan nostetaan sitä esille, että se asiakkaan kanssa, se antaa arvoa, että hänen kanssaan käydään näitä asioita läpi. No, tuosta sun puheesta mulle jäi vähän tuommoinen toi ymmärrettävyys, jonka sä niin kuin toit esille siinä justiin, että miten sä niin kuin näet sen, että meillä kuitenkin kun ajatellaan, että on koulutettu ammattihenkilöstö, me saadaan sieltä sitä tietynlaista osaamista, joka työn mukana sitten kehittyy, niin et miten siinä sitten niin kun se RAI, kun sä nostit siinä, että se RAI-kieli, että kun ne ei keskustella, ne on niin kun eri, niin miten sä sen niin kun näet, että se on näin? Sitä ymmärrettävyyttä voidaan vahvistaa sillä, että käydään sitä keskustelua siitä RAIn sisällöstä, RAIn osaamisen niin kun eri osioista, mitä siellä on, ja sitten meillä on tämä vahva hoitotyön suunnitelma, joka meitä ohjaa, niin jotta me käydään sitä keskustelua, että millä lailla sitä niin kuin menetellään. Meillä on minimikirjaamisvaatimusohjeet, mitä me toimitaan, millä lailla me halutaan sitä, että se menee sinne meille. Ja tämä, että ymmärretään sitä, että RAIn kieli ja hoitotyön kieli, niin mitä se sisältää, käydään keskustelua ja luodaan sitä yhteistä alustaa sen hoitosuunnitelman näkökulmasta. Nyt meille tietysti tuo haasteita tämä apotti, joka ensi keväänä sitten meillekin starttaa. Ja tiedän, että täällä pääkaupunkiseudulla on ollut haasteita, mutta se, että kyetään varmasti nämä haasteetkin niin kuin voittamaan, mutta se vaatii meillekin niin kuin opetteluja ja työtä. Mutta olisiko siinä myös sitten semmoinen, tämä on mun omaa pohdintaa, että jos ajatellaan tuota ymmärrettävyyttä, että miten me niin kuin saadaan se tärkeä asiakkaan arviointitieto niin kuin eläväksi ja mitä se niin kuin tarkoittaa. Että me, tavallaan meillä on tuttua, että mikä on toimintakyvyt ja näin, että me lähdettäisikin sitä kautta näitä asioita avaamaan. Niin. Joo, kyllähän se vaatii, niin kuin, se vaatii sitä keskustelua ihan vahvastikin, yhteistä alustaa, yhteistä keskustelua siitä ilmiöstä.
Joo, mutta otetaan vielä tähän semmoinen, nyt kun mä löytäisin sen kohdan, semmoinen kalluppi, että siellä niin kuin tämmöinen väittämä, että yksikössäni asiakkaan omat tavoitteet kirjataan aina hoito- ja palvelusuunnitelmaan. Ja katsotaan saman tien sitten, miltä tämä niin kuin rupeaa näyttää. Tämä on meidän mielenkiintoinen kysymys. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys, kyllä. Siinä on likertaasteikko, että nähdään vähän, että nämä on vissiin niin kuin vastaajien määrä, eikö niin? Joo. Joo. Mun täytyy vähän, onneksi mulla on nyt tämä maski, niin mä voin tulla vähän sulta tähän. Joo, mä tähän näin. Sivulle. Niin. Niin tässä kun tässä oli, että asiakkaan omat tavoitteet kirjataan aina hoito- ja palvelusuunnitelmaan, niin tuolla on aika paljon, jotka on vähän eri mieltä. Ja tämä kysymys ei tarkoita syyllistää tätä, että jos ei nyt näin tehdä, vaan se, että keskusteluun. Vähän, että no, mikä tässä on meillä, että no miksei me niin kuin oteta niitä asiakkaan omia tavoitteita. Se ei ole meinaan kauhean helppo asia, kun lähdetään niin kuin työstämään ja otetaan toimintakäytännöksi. Joo, ja tämä on nyt ollut meilläkin, kun mä oon katsonut niitä, me käydään tiimien kanssa nyt sitä peruskoulutusta tosiaan yksiköissä, ja me keskustellaan siitä, että otetaan ihan sieltä oman yksikön asiakas sitten, ja tarkastellaan häntä, ja siinä käydään läpi sitä, että onko sitä osallisuutta, onko tätä tavoitetta nimenomaan siellä kirjoitettu, ja niihin merkintöihin, ja niiden merkintäosioiden niin kuin merkityksellisyys kyllä nousee esille, jotta löytyy se yksilöity tavoite sieltä esille. Ja tällä on vaikutusta siihen, että kun otetaan se tavoite siellä, niin silloin se asiakas on mukana siinä. Ja sehän voi olla, että se tavoite ei olisi kauhean iso, mutta ei välttämättä tarvitse olla. Se on tosi tärkeää, että huomioidaan se. Joo, se voi olla hyvin pienikin tavoite, joka on hänelle tärkeä. Joo. Ja sitten se toteutuu. Joo. Tai ainakin haetaan siihen tavoitteeseen sitä tasoa, että pyritään tavoitteeseen, että asiakkaalle se tulisi se merkityksellisyys sitten esille. No te olette sillä tiellä, niin. Kun teillä on tuo toimintamalli jo tehty niin. Ja miettineet näitä asioita. Mutta kiitos Tiina oikein paljon. Kiitoksia.